Laittelin tuossa kisakamoja jo valmiiksi. Kävin tuossa numeronkin hakemassa jo. Ja kepsiä, kartaa. Tämmöisellä varustuksella olisi tarkoitus lähteä huomenna. Mä nostin marmelaadia, geeliä. Suunto 9. Liivi tällä kertaa lähtee selkään. Ja teepaita ja sortsikeli. Ja näyttäisi olevan semmoista 12 astetta päivällä. Aamun semmoista 7-8 astetta. Eli suht lämmin keli tulee olemaan. Ja uudet S-Lapin crossit lähtee jalkaan. No, mä oon nyt muutaman lenkin älä kerran käydä tekemässä. Ja tosi hyvä tuntuu. Aikaisemmin mä oon ehkä vähän liukastellut liikaa tuolla märillä ja mutasilla poluilla. Niin nyt crossit jalkaan, niin pitäisi pysyä pystyssä. Tämmöisillä setillä lähdetään. Perus kisatankkaukset menossa. Perunoita, vähän punajuuria ja kirsikkatomaatteja. Yksinkertainen päivällisateria ennen huomista aamun kisaa. Kisa-aamu. Lähden tosta pikku aamukäppäilylle vielä. Vielä oli otsalampu tossa. Oli vähän sen verran pimeätä vielä tossa. Nyt alkaa aamu valkeneet tässä. Lähdetään pikkuhiljaa tuohon kisamestolle. Kello on 6. Puoli 8 startti. Venin tossa aamupalaa. Pari banaania ja vähän maapähkinävoita. Ja eikä siinä. Kamat kasaan ja startti mestoille. Tultiin tänne kisakeskukseen. Ollaan tässä hotellilla nyt venaamassa starttia. Tuosta oli hyvä toimiva bussikuljetusjärjestely tuosta parkki ykköseltä, niin päästiin nopeasti sitten tulemaan tänne kisakeskukseen. Ei tarvinnut kauan siinä venäällä. Ja nyt vaan tässä vähän aikaa odotellaan ennen starttia, tässä on reilu puoli tuntia aikaa. Ollut nasta ollut tässä pari päivää olla täällä kolilla. Tultiin jo keskiviikkona tänne. Ollut hyvä tässä rauhoittua. Käynyt vähän reitillä tuossa tsekkailemassa. Ryläyksellä kävin tuossa toisessa päivänä ja sitten reitin alkupätkä ja loppupätkä tuossa vähän juoksimassa. Siinä on, reitti pitäisi olla aika hyvässä kunnossa nyt, nopeassa kunnossa, jos vertaa aikaisempiin vuosiin. Eikä tässä muuta nyt, pikku lämpö vaan ja sitten lähdetään kisaan 65 kilsaa edessä. Mut hitoset matkaa, että on hienolle.
Hyvä Juuso. Rennon näköistä on. Tsemppi. Ajeltiin jo takas tähän mökille ja aika oli 6 tuntia 19 minuuttia. Ihan ok, mä oon ihan tyytyväinen. Tuli uusi reittiennätys ja ihan semmoista aikaa mitä kaavailinkin. Siihen 6-15 pintaa vähän mietin etukäteen, että voisi olla ihan tyytyväinen voi olla. Oli kyllä täydellinen juoksukeli tänään ja muutenkin reitti aika hyvässä kunnossa. Niin oli tosi siisti juosta. Mutta nyt vähän ruokaa naamaa ja sitten saunamaan. Kisa meni hyvin eilen. Oli kiva saada, kun olin 2 vuotta sitten juoksin tuon 6-5, niin silloin ei ollut ihan niin onnistunut kisa, mutta nyt meni aika putkeen. Että lopussa ehkä vähän energiat loppu, niin loppunousu oli todella hidasta menoa, mutta muuten oli aika tosi hyvä juoksu eilen. Keli oli täydellinen ja olosuhteetkin oli reitti tosi nopeassa kunnossa, niin oli otolliset olosuhteet juosta kovaa. Ensi vuonna on tarkoitus juosta sitten 2 kiekkaa samaa, eli 130. Se olisi niinku suunnitelmissa. Toivottavasti on ensi vuonnakin suht hyvät kelit, niin päästään nautiskelemaan 2 kierrosta. Lähdettiin vähän tähän umpukolille nyt aamukäppäilylle ja lähdetään tästä ajelemaan sitten takaisin Helsinkiin.